Tää oli clickbait. Mut kyllä mä kävin siellä päivystyksessä, mut se ei vaan niinku liity tähän videoon millään tavalla. Vaan koira puri mua. Niin, mä tulin just saunailusta. Tämmönen koira, joka oli niinku traumatisoitunut ja mä silitin sitä. Ja vittu, sit se yhtäkkiä puras mua. Mä oon niin snack, että oli pakko maistaa. Mä haluan sanoa, että mä en oo niinku oikeesti tykännyt näistä. Vaan ne on ollut semmosia hetkellisiä... You know... Nuuskamuihkunen. Sillä on ruskeat hiukset ja silmät. Se on niin semmonen salaperäinen ja erityisesti pyrstötähdessä se oli niinku... Kissojen valtakunnan se paroni. Se on siis niinku niin tyylikäs. Ja se kohtaus, missä se kantaa sitä harua sen sylissä niinku... Oi että. Robin Hood. Te ette siis ymmärrä, miten paljon mä olisin halunnut seikkailla sen kanssa Sherwoodin metsissä. Aareplaneetan Jim Hawkins. Se siis koko elämänsä haaveili siitä sen aarteesta. Mut se ei tajunnutkaan, että se oli koko ajan se oikea aarre. Siinä on muuten tosi epäarvostettu leffa. John Smith Pocahontaksesta. Se on vaan siis niinku niin jykevä. Ice Agein se sapelihammastiikeri, eli Diego. Mä en oo tästä hirveen ylpeä, koska se on kumminkin... Penten. Mulla oli aina mielikuvitusleikki, missä mullakin olisi ollut semmonen kello ja me aina yhdessä muututtiin. Prätkähiiret. Piste. Oliver ja kumppaneista se pääkoira, eli Oliver. Mä oon vuosia luullut, että toi koira Oliver, vaikka oikeasti se kissa Oliver. Mut seuraavat sekunnit sä todistat, kun mä oon dumb bitch. Mut voitko kuvitella, että mä en ois. Kiitos. Koska siis se on vaan niin itsevarma ja sillä on niin hyvä lauluääni. Mun mielestä parempi olisi silleen Oliver ja kumppani. Mulla niistä Li Shang. Mun mielestä tosi huono veto, että sitä ei ole siinä live actionissa. Ja myös, että mushua ei oo. Mä tykkään myös ihan oikeista ihmisistä ja mä aion kertoa nyt muutama, että te ette pidä mua ihan idioottina. Maija Poppasesta sen Nuoho ja Perttu. Harry Potterista Cedric. Musta tuntuu, että mä en oo ainut, joka jakaa tän tunteen. Ok, tossa tulikin vaan kaksi tommosta oikeeta ihmistä. Mut tiettäkö, kyllä mä oon niinku ihmisistä tykännyt myös, että ei pelkästään niinku hahmoista, jotka on ihmisiä, vaan niinku... Tchau, que está?